No niin, moikka! Mä oon Härkäsen Jarno ja tässä olisi TRX vähän luvassa. Eli mulla kävi niin hyvä tsäkä, että tuolta TRX Finlandin Facebook-fanisivulta satun voittamaan arvonnassa TRX Pro Packin, missä tulee nää itse TRX:t siellä, opetus-DVDt, opetusmanuaalit ja muuta sälää. Ja sitten lisäksi vielä tällaisen ankkurin, millä mä saan kiinnitettyä sen tonne noin. Nyt mä oon vetässä sen tonne seinään kiinni. Oli puhetta, että jos jotain valokuvia sit lähettäisin, kun oon saanut tän systeemin kanssa, mutta mä päätin tehdä video, hei. No, katsotaan mitä tapahtuu. TRX:llähän voi tosi monipuolisesti treenata vähän kaikkea, mutta tänään pistää sellainen pieni punnerushaaste. Katsotaan miten miehelle käy. Voitte sitten kokeilla himassa kanssa. Mitä me tarvitaan TRX? Mulla on tossa yksi kahvakuula. No sitä mä en mennä nostella. Ja sitten tietysti tällainen jumppapallo. Katsotaan miten käy. Eli sellaista settiä, vähän punneruksia. Katsellaan jos kehitellään jatkossa jotain muutakin kivaa lisää. Kiitokset vielä TRX Finlandille ja palaillaan. Moro!